Moi, mä näytän nyt pari juttua, tai siis tyyppejä, jotka halus tulla tähän mun videon. Mä kysyin niillä jo edellisessä, mutta se meni pieleen, joten mä nyt näytän vaan ne, kun siitä tuli liian pitkä, siitä tuli 15 minuuttia, niin ei kukaan jaksa katsoa semmoista. Niin tästä tulee nyt vähän lyhyempi. Mä näytän vaan ne tyypit. Ota, tästä tulee ensimmäinen. Joo, nyt äiti ja isi tuli kotiin, niin tuolta saattaa kuulua asioita. Mutta tässä on ensimmäinen. Josuba 23. Siis 23. Siinä on sen status. Ja sillä ei ole poikaystävää, mutta sillä on kaikki parhaat kaverit. Ja sitten se on 17 level ja sitten sillä on toikkakeräys ja erkkakeräys. Se on saanut 6 ekkaa. Tai sitten ei, mutta... Tässä oli ensimmäinen. Moi, tässä on Ninni Noora. Tää nyt meni vähän pieleen, kun sillä on semmonen... No sitä ei nyt näy tässä, koska sillä on semmonen ani. Mut se on 21 level, se on VIP. Jutke, eli se on ollut 80 päivää VIP. Sillä myös on kaikki parhaat kaverit, mutta ei poikaystävää. Ja sitten siinä on sen status. Onko toivottavasti kaikki ehti lukea sen? Sitten mä näytän sen vielä, mutta silleen eri lailla. Eli kattokaa nopeasti, koska menee hyvin nopeasti. Ootapa. Tossa se on. Äkkiä. Nyt se taas lähti. Mut seuraava. Tää on 16 level. Tai siis iPhone 1123 on Jyry. Eli se on ollut 90 päivää VIP. Se on 16 level ja Star VIP. Toi äsken oli peruspup. Sitten tossa on sen status. Sitten sillä on 2 parasta kaveria ja ei yhtään poikaystävää. Ja sitten niin sanon, että se on 16 level. Varmaan sanon. Se on Mega Movistar. Eli mäkin on Mega Movistar. No, kiva tietää. No, tää oli nyt tässä, koska mun siis mun ei anna ladata hirveen pitkiä. Eli tää oli tässä taas, ootappa. Noin. Eli mä olin tässä. Mun numerotyypin nimi on Isadel Sofia. Ja sä voit seurata mua Instagramissa nimellä Sara Sofia Teräsvuori väleillä. Ja noin, siinä se nyt olikin. Mun isi tuli äsken tossa, niin mun piti vähän keskeyttää, kun te ette saa kuulla mitä ne puhuu. Eli mun pitää nyt lähteä, niin tää oli lyhyinen. Paitsi että mä oon sen lopettanut tän joka tapauksessa. Mä näytän vielä mitä paljon rahaa mulla on. Mulla on timantteja 15 ja 6617 tarkoitin. Ja tossa näkyy Facebook, mä en oo, koska tää on mun sori. Katsotaan vielä yksi juttu, se mega juttu. Mega Superstar. Seuraava on rakastettu elokuvatähti. Mikä on 18? Seurattu 19. S. Viihdyttäjä 20. Kiva tietää. 25 on muodikas elokuvatähti. Hei. Tiesittekö te mitä? Mä näytän teille tosi fun-videoa. Abaner SS on mun kaveri. Eli mä
olin Isabel Sofia ja tää oli mun kanava. Eli seuratkaa mua, jos tykkäsitte, niin tulee lisää.